Moikka taas kaikille! Tänään mä olen taas Juliuksen kanssa. Ja näköjään se ei halua moikata teitä edes. Terve. Me halutaan tehdä tämmönen, koska meillä kummallakaan ei oikeastaan mitään kesätöitä, eikä mitään muullakaan hirveän suuria suunnitelmia kesäksi. Niin tämmönen kesäsarja, että jos siellä on muita yhtä tyytystyneitä ihmisiä, niin voi sitten käyttää aina vähän aikaa ja katsoa videon. Eiköhän aloiteta. Tämän päivän video aiheena on asiat, jotka ärsyttää YouTubessa. Eli me ollaan molemmilla nyt 3 asiaa kai, mitkä meitä ärsyttää YouTubessa. Jos me ajateltiin, että jos te nyt olette siellä yksi tylsistyneitä kuin me, niin te voitte yhtä hyvin olla tärsyntyneitäkin kuin me. Eli Julius voi vaikka aloittaa kertomalla ekan asian, että mikä sua ärsyttää. Mua tää lähinnä toi Google Plussa eniten, että silloin kun se tuli, niin Google pakotti periaatteessa sut yhdistämään Google Plussaa yhdessä vaiheessa, että muuta sä et pystynyt kommentoimaan tai saatika tehdä juuri mitään kuin YouTubessa esimerkiksi, että periaatteessa Google pakotti, että liitytkö Google Plussaa nyt vai pakotetaanko sut liittymään. Okei, eli selkeästi ihan sulla oli siinä hyvä perustelukin, että mistä pidä Google Plussasta. Mä en muutenkaan pidä Googlesta. Okei, eli täällä löytyy joku, joka ei hirveä Google-fani. No, mulla tulee ensimmäisen mieleen, että YouTubessa niin kuin kaikki videot on periaatteessa samanlaisia. No ei nyt, toi on niin kuin tosi yleistävää ja onhan ne menee eri kategorioissa, että on pelivideot ja sitten on niinku vaikka jotkut meikkitutoriaalivideot ja silleen. Mutet usein just niissä kategorioissa, niin ainakin niissä mitä mä nyt oon seurannut, niin ne muokkaukset on hirveän samanlaisia. Et niissä käytetään, no melkein kaikki käyttää jotain, onko se Sony Vegas Prota tai sitten tätä. No ei edes sitä niin paljon, vaan lähinnä se Final Cuttia. Ja sit se jotenkin se näkee vaan niissä videoissa, että ne on kaikki tehty niinku samalla muokkausohjelmalla. Ja se on ehkä vähän häiritsevää, koska sitten ei se tuu semmoista niinku, että ois joku. Niinku, et ne videot ei oo niin omaperäisiä sit ehkä, kun ne vois olla. Okei? Sit sä voit tietää toisen asian. No mun mielestä YouTubessa on liikaa mainoksia, että siellä hirveesti toistetaan samanlaisia mainoksia. Ja sitten ne ei edes huomioi ikäryhmää, että jos siellä on nyt joku 9B katsomassa videot, vaikka Minecraft Let's Playtä, niin sieltä saattaa tulla yhtäkkiä keskellä videota vaikka lonkeron mainos. Et YouTube ei yhtään niinku mieti, että minkä ikäisellä se pistää minkälaisia mainoksia, ja sitten ne toistaa ihan liikaa mainoksia, paitsi onneksi mä oon Firefox-käyttäjä, niin mä pystyn skippaan. No seuraavaksi mun ärsyttävä asia. Niin tälle ei nyt niinku ole tarkoitus, en mä tässä rupea ketään nimeämään ja dissaamaan, että mun ärsyttää sen videot, että noin ihan, koska ei siinä ole mitään järkeä. Mä oon huomannut, että tosi usein, niin just nää tämmöset kauneus- ja lifestyle-tubettajat, niin ehkä vähän niitä, että käyttää just sitä Final Cutsia ja kaikki, että niillä on ne ensinnäkin muokkaa ne videot tosi samanlaisiksi, mutta sitten niillä on niinku, ne on kaikki niinku saman aiheeseen, että ihan tosi monella on niinku aina tulee kesäaamurutiini, kesäiltarutiini, sitten on saattaa olla just tämmösiä, se on ehkä vähän harmi, että sitten tehdään niin paljon niinku vaan tuon saman kaavan mukaan aina niitä videoita. Et mun mielestä se on niin paljon kivempiä, että tekisi just niinku sen, koska jokainen ihminen on erilainen, niin tekisi just semmosia niinku videoita, mist itse tykkää. Ja se on niinku mun mielestä tosi hyvä, että jos sulla on tosi paljon jotain uutta annettavaa johonkin meikki-juttuun, niin sit tietenkin jaa se. Mutta ei silleen, että kaikki päättää nyt näyttää, että kuinka ne tekee samanlaisen aamupuuron tai jotain semmoista. Onhan se niinku,
mä ymmärrän ja et kyllä mä itsekin katson niitä videoita jonkun verran, mut sit toisaalta, että mitä omaperäisempi niistä niinku tehtäis, niin sit ehkä ne vois kuitenkin kerätä sit vielä enemmän katsoja, tai en mä tiedä. Se on ainakin ärsyttävä asia mun mielestä välillä, että ne on niinku kaikilla tietyn kategorian tubettajilla on samanlaiset niinku videoaiheet, ja sitten vaan tekee niinku kaikki ne samat jutut periaatteessa. Sitten on Juliuksen viimeisen asian vuoro, mikä sua ärsyttää YouTubessa. No, noin YouTube-botit esimerkiksi Suomen lain mukaan saa olla alle 30 sekuntia tekijänoikeusalaista materiaalia näkyä videossa. Esimerkiksi sä voit näyttää jostain videosta pienen klipin, joka on alle 30 sekuntia, niin silloin se ei ole tekijänoikeusalaista, mutta YouTube merkkaa sen heti tekijänoikeusalaiseksi, sekä sitten YouTube ei anna samana taustalla soida musiikin, kun Suomen lakihan antaa, että sulla saa soida samaan aikaan musiikin taustalla, kun sä teet videota ilman, että sulle tulee tekijänoikeusmerkintää. Tosin Vimeo sallii sitten sen, että siinä saa olla musiikin taustalla. Okei. No, varmaan se hyvä pointti. Mä en ihan hirveästi tiedä näistä tekijänoikeuslaista. Mä varmaan tiedän liian vähän, ottaen huomioon, että mä teen videoita. Mun vika pointti on se, nää ehkä kaikki nää mun kolme pointtia toisaalta niinku koskenut niinku jonkun verran niinku samaa juttua, mutta toisaalta se voisi olla sitten taas jentää. Nää on nyt mun pointit, että äläkää sen kanssa. Mut siis se juttu, että näistä suosituista tubettajista tai youtubereista niin tulee helposti niinku samanlaisia, että ne saattaa aloittaa semmosen niinku justen, että ne tekee omaperäisiä niinku ja oman näköisiä videoita, mut sitten yhtäkkiä niiden suosio kasvaa ja sitten ne jotenkin, en mä tiedä, varmaan niinku sit tiiätsä, ehkä niinku niiden videoidenkin katsojat sit haluaa, että ne tekee jotain, että nyt sunkin pitää tehdä näitä aamurutiineja tai jotain tämmöistä, mut kyllä vois, en mä tiedä mitä mun mielestä, mä uskon että kuitenkin niillä olisi ihan yhtä paljon katsojia, vaikka ne tekis just enemmän niitä videoita, jotka olisi niiden oman näköisiä ja silleen, että en mä tiedä, ehkä se voi olla joku sellainen paine. Sittenhän on nykyään näitä kaiken maailman niinku sponsorisopimuksia sun muita, jotka tavallaan sit ajaa helposti, että kun sä saat sen tietyn summan jostain rahaa, että sä mainostat jotain meikkituotetta tai jotain tämmöisiä videossa, niin totta kai sä sit teet sen, tai silleen niinku, että onhan se ihan ymmärrettävää, että jos sä saat siitä rahaa, että siis haluat tehdä sen silleen. Mut toisaalta, en mä tiedä, mä tykkään itse katsoa myös jonkun verran kuitenkin semmosia videoita, mistä huomaa, että ne on edelleen sen tietyn tyypin tekemiä, eikä se voisi olla periaatteessa kenenkään muun tekemä video, koska se olisi sitten ihan erilainen. Koska jos miettii, että siitä videosta ei tule niinku mitään niinku sen, tai siitä videosta ei saa irti mitään sen oman henkilön tekemään, niin se voisi olla vaan, että siinä olisi näyttelijä, joka niinku tekee sen ja kaikki samat jutut. Mutta se on vaan erinäköinen tai jotain. Ymmärrät sä mun pointin, tai silleen, onko sun mielestä, olisi huomannut, tai onko sun mielestä tämmöiset videot on tosi paljon samanlaisia, tai silleen. No joo, sä mä en kyllä. Terve on semmonen mui, mut sitten mui, niin siitä pitää olla oma sanansa. No moikka!